augmented reality, siitä puhutaan tosi paljon. Mitä se käytännössä on? Augmented reality, eli lisätty todellisuus, tuo sun ympäristöön lisätietoa ja mahdollistaa ihan uusia toimintatapoja hologrammia avulla. No minkä takia siitä puhutaan niin paljon? Koska lisätyn todellisuuden avulla mahdollistetaan uusia toimintatapoja melkein kaikilla toimialoilla ja joka päivä keksitään uusia tapoja hyödyntää tätä teknologiaa. Miten tätä lisättyä todellisuutta voitaisiin hyödyntää liiketoiminnan kehittämisessä? Helppo tapa lähteä liikkeelle on käyttää CGIn Digital Spark -innovaatiokonseptia, jossa sitten asiakkaiden kanssa asiantuntijat istuvat alas ja miettivät, miten he voisivat hyödyntää sitä ja soveltaa sitä juuri heidän toimialalla. Tämän jälkeen on helppo edetä CGI Next Labiin, missä sitten koeponnistetaan kevyillä pokeilla ja sprinteillä, missä testataan ideoiden toimivuutta ja liiketoiminnallista hyötyä asiakkaalle.